Kovan myrskyn puhjetessa veneet satamassa ankkuroidaan pohjaan, jotta ne eivät ajautuisi myrskyn mukana merelle. Ankkurin laskeminen ei tietenkään saa myrskyä laantumaan, sillä ankkuri ei voi kontrolloida säätä. Mutta se auttaa pitämään veneen paikoillaan, kunnes myrsky laantuu omia aikojaan. Samoin me kaikki koemme toisinaan mielen myrskyjä. Ahdistavat ja pelottavat ajatukset pyörivät mielessä ja hankalat tunteet kieppuvat kehossamme. Siksi onkin tärkeää opetella ankkuroitumistaito. Sen tarkoituksena on pitää sinut paikoillaan ja antaa myrskyn mennä omalla painollaan ohi. Ankkurointiharjoitus koostuu kolmesta osasta, joista ensimmäinen on ajatusten ja tunteiden huomaaminen. Ennen kuin aloitamme, hakeudu rauhalliseen paikkaan ja jos mahdollista, voit kevyesti sulkea silmäsi. Huomaa aluksi tunteesi ja ajatuksesi. Laita merkille, miltä kehossasi tuntuu ja mitä mielesi sinulle kertoo. Ota uteliaan tiedemiehen rooli ja käänny avoimesti tarkastelemaan kaikkia niitä tunteita, ajatuksia, muistoja, tuntemuksia ja mielihaluja, joita mieleesi ilmaantuu. Sano itsellesi, tämä on ahdistus. Ajattelen, että en selviä tästä ja tunnen puristavaa tunnetta rinnassani. Tai tässä mieleni taas murehtii ja pelottelee. Nimeä nyt omia tunteitasi, ajatuksiasi ja kehon tuntemuksiasi. Juuri nyt sinun ei tarvitse muuttaa niitä tai pyrkiä niistä eroon. Riittää, että huomaat ja nimeät ne.